kompostmounttia, flatmounttia ja vielä IS-mounttiakin. Miten nämä jarrujen kiinnitysmekanismit tunnistaa ja miten ne eroavat toisistaan? Niin, morjesta morjesta. Jos on lähdet pyöräslevyjarruja vaikkapa päivittämään, ostaa osia niihin tai vaihdat vaikka pyörään keulaa, niin sun pitää tietää, minkä tyyppinen jarru siinä sun pyörässä on. Ja nyt ei riitä se, että joo, on mekaaninen tai hydraulinen levyjarru, vaan pitää tietää se kiinnitysmekanismi, miten se jarru satulla on kiinnitetty siihen haarukkaan tai runkoon. Tänään valotetaan näitä asioita. Ja ne asiat, mihin tässä vaiheessa pitää kiinnittää huomioon, on tietysti se jarru satula itsessään, sen kiinnitys tosiaan tähän runkoon tai haarukkaan, keulaan, ja sitten jarrulevy, johon sitten se jarru itsessään puree. Lähdetään liikkeelle postmounttijarruista, joita on muun muassa tässä mun sähköläskissäni ja sitten mun maastopyörässäni. Ja tyypillistä onkin, että näitä postmounttijarruja käytetään tämmöisissä maastopyörissä ylipäätään ja tämmöisissä, missä on isommat jarrulevyt. Ja tämän postmounttijarrun tunnistaa siitä, että ensinnäkin nämä kiinnityspultit on jarrulevyn suuntaisesti ja niiden etäisyys toisistaan on 74 milliä aina postmounttijarrussa. Tämä on niin kuin ehkä ilmiselvin tapa tunnistaa postmounttijarru. Ja se voi olla kiinnitetty tällainen pulttamalla suoraan se jarrusatula tähän kiinnikkeisiin. Tai sitten niin kuin täällä takana on tehty, että tässä onkin tämmöinen adapteri tässä välissä, jolla on tavallaan saatu tätä jarrusatulaa kauemmaksi tuosta rungosta. Eli riippuen nyt sitten rungon muotoilusta, jarrulevyn koosta ja JNE, niin tähän voi tulla eri mallisia noita adaptereita, jotka siirtää sitten tämän jarrusatulan paikkaa. Mutta ne pultit on aina tuolla 74 mm etäisyydellä toisistaan. Tämä jarrusatulahan voi olla myöskin niin kuin täällä seatstayn puolella, tällä puolella ikään kuin tätä haarukkaa, eikä täällä chainstayn puolella, niin kuin tässä tapauksessa. Ja tälle on myöskin tyypillisiä nämä kuperat ja koverat aluslevyt täällä pulttien alla, joka mahdollistaa sitten sen jarrun keskittämisen suht helposti, mitä on joskus käyty läpi. Ja ennen kuin mennään siihen uusimpaan, eli flat mounttiin, niin otetaan vielä se kolmas mahdollinen, eli IS-mount, jota mulle ei niin kuin omasta pyöräkalustosta esimerkkejä löydy. Se on se ikivanha international standard, joka oli siis siihen aikaan, kun levyjarrut tuli, niin ne ensimmäiset levyjarrut kiinnitettiin IS-standardilla. Uusissa pyörissä en ole nähnyt, enkä moniin vuosiin enää nähnyt IS-jarruja, mutta jossain vanhassa pyörässä tai jossain halpatöntipyörässä saattaa edelleen löytyä. Ja sen tunnistaa ehkä helpoiten siitä, että kun tässä nämä kiinnityspultit on levyjarrun suuntaisesti, niin siinä ne on niin kuin poikkipäin. Eli ne on niin kuin läpipultit. Tämän tyyppiset korvakkeet, niin kuin tässä kaksi kappaletta 51 milliä etäisyys toisistaan. Se on taas yksi merkki, millä sen tunnistaa. Ja pultit tosiaan niin kuin poikkipäin tähän jarrulevyyn nähden. Ja sen jarruhankaluus ehkä oli se, että kun ne pultit on näin päin, niin se jarrusatulan asema jarrulevyyn nähden jouduttiin säätämään aluslevyillä, jota vaihdettiin eri paksuisia sitten niin kuin sen kannakkeen ja sen satulan väliin. Mutta otetaan sitten tuosta flat mount esimerkki. Eli tässä gravelissa ja maantiepyörässä mulla on sitten flat mount jarrut. Ja ne on hyvinkin tyypilliset esimerkit siitä käyttökohteesta, eli yleensä niissä on maksimiin 160 milliset roottorit niissä jarruissa. Ja tätä kiinnitystapaa kun katsoo, niin tässä jarrusatulassa itsessään on kiinnitysruuvit, jotka on 34 milliä etäisyydeltään toisistaan. Ja se voi olla läpipultattu suoraan niillä. Mutta niin kuin tässäkin, tässä välissä on tämmöinen korokepalikka taas, että ollaan saatu se oikealle kohtaa tuohon jarrulevyyn nähden, niin se onkin läpipultella täältä. Ja sitten jarrusatula on tässäkin omilla pulteillaan. Eli täällä haarukan alapinnalla olevien pulttien etäisyys toisistaan on jotain muuta kuin se 34. Yksi semmoinen pro-vinkki, jos näitä flat mountteja joutuu aukoon tai irrottelemaan, niin tuolla kohtaa on semmoinen minimaalisen pieni lukkosokka, joka pitää sen jarrusatulan oman pultin paikallaan. Eli se pitää ottaa pois ennen kuin sä saat sen pultin auki. Idea on siis siinä, että semmoisessa asennuksessa, missä se tulee suoraan haarukan lävitse se samainen pultti, niin vaikka se lähtisi löystyyn, tai siis että se ei pääse löystyyn ja jarru irtoamaan keskenään jo. Näitä adaptereita voi olla tosiaan erilaisia tai voi olla tosiaan olemattakin, mutta tämä edessä on hyvinkin tyypillinen setup. Eli tämä adapteri, millä tämä on haarukassa kiinni, on tämmöinen, jonka reikien väli on 70 milliä. Ja ne 34 milliä etäisyydeltään olevat ruuvit näkyykin tällä kääntöpuolella. Eli tässä on potentiaalia sekoittaa tämä flat mountin 70 millinen kannake sitten siihen postmountin 74 milliseen, eli kannattaa olla tarkkana. Tämä flat mountti on 10 vuotta vanha sovellus ja
pallannut kyllä nopeasti alaa tämän tyyppisissä pyörissä. No sitten näiden kaikkien oikeastaan edellä mainittujen kesken löytyy vielä erinäköisiä adapterivirityksiä, jossa saa sitten olla aika tarkkana, että menee oikein. Ja sitten jos esimerkiksi jarrulevyä vaihdat isompaan, niin että et pino niitä adaptereita niin kuin montaa päällekkäin, vaan nostat sellaisen adapterin, joka sitten siitä rungosta siihen jarrusatulaan on se oikean kokoinen. Ja siinä täytyy olla niin kuin siinä mielessä tarkkana, että jos sä ostat väärän kokoisen adapterin, niin sehän voi olla, että se jarrupala ei otakaan sitten niin isolta pinta-alalta kiinni siihen jarrulevyyn, kun se on suunniteltu. Eli se vaikuttaa ihan oikeasti siihen jarrun tehoonkin. Eli tarkkana saa olla, se on melkoinen viidakko sitten, kun niihin adaptereihin mennään. Mutta kiitos, kun katsoit tämän videon. Jos jotain jäi kysyttävää tai täydennettävää, niin pistä tuohon videon kommentteihin tuttuun tapaan. Nähdään taas. Moi moi! Semmoinen muistutus ehkä vielä, että vaikka sä katot jommasta kummasta jarrusta, että minkä tyyppinen se on, niin se toinen voi olla erityyppinen. Eli ne ei välttämättä ole etu- ja takajarru samalla kiinnityksellä siihen pyörään. Yleensä on, mutta ei aina.